sisältä. Peltonen vastaan Kärkinen. Ja Kärkinen vetää ja Peltonen vetää ja Kärkinen. Peltonen tuossa näyttää sen, että ottaa tuon kärkipaikan. Kärkinen kakkosena Suominen noussut siihen kolmospaikalle. Pulkkinen tulee nelospaikalla. Onko Puttonen sitten siinä viidentenä? Kyllä. Kuudentena tulee Tarmo Kärkinen. Ja ongelmat näyttäisi olevan sitten Risto Mykkänen numerolla 6-3. Ensimmäinen ratakierros täyttymässä. Se menee Ville Peltosen nimiin edelleen. Antti Kärkinen tulee kakkospaikalla. Joni Tuominen kolmantena. Tomi Pulkkinen neljäntenä. Erilaista linjaa hakee Kärkinen sieltä, mutta kun ei reikää tule, niin sitä reikää ei vaan tule. Ja kulut on tossa pääsuoralla aivan samat. Kolmantena Pulkkinen, neljäntenä Puttonen. Viidentenä Tarmo Kärkinen. Punaiset liput tulee komento. Oi joi, Esi, miten tuo ei saanut tehdä noin?